Kiitoksia kaikille, ketkä osallistuu Finland Ice Marathon 2020 tapahtumaan erinomaisessa säässä. Ja nyt me haluttaisiin kuulla teidän palaute. Me haluttaisiin saada palautetta myös kilpailijoilta ja myös katsojilta. Palautelinkki on tässä videoyhteydessä ja arvomme kaikkien palautteiden antaneiden kesken myös osallistumisoikeutta myös tulevaan tapahtumaan vuonna 2021. Muista jättää palautetta ja kiitos kaikille ja tervetuloa tässä Kuopioon ensi vuonna. Kiitos.